ne pääsis mun ajatuksi, ottas mut hetikin. Eli siis ajatukset semiverisiä kerittiin suunnilleen yhdessä puolimatkaa. Siitä huolimatta vaikea panna salmarille vastaan. Velkaset ei vastaa ja taas kerran rasia rasasta, salmiakki on mun herra. On palasta taas velkaa, on ollut ekasta asti. Mitä annokset nyt kasvaa ja henkeen sopivaksi. Saaks mä yhden, ota kaksi, kuiskasit ihanasti. Hakaniemen ranta ja kohtalokas satsi. Siellä on satamassa lasti ja ikuisuuden jälkeen sä tuot kotiin. Apteekin salmiakki lääkkeeksi on ollut ikävä kulta. On ollut susta kipeä aina kun sä lähet vetää. Mun sielu kulkee pimeäs, meillä on yhteinen rakkaus. Yöks sulkeudutaan käymällä niinku Fintellikään sanois. En vaihtais päivääkään. Sinä tajusit